Moikka ja hyvää pääsiäistä jokaiselle teistä. Kuten arvata saattaa, meidän perheelle pääsiäinen on tosi tärkeä juhla, ehkäpä kaikista tärkein, ja me on haluttu viime vuosien aikana nostaa ikään kuin pääsiäisen profiilia meidän arjessa ja jotenkin muistuttaa itseämme varsinkin siitä, mistä tässä juhlassa on kyse. Ja tänäkin pääsiäisenä ollaan molemmat vaimon kanssa koitettu hiljentyä jonkin verran pääsiäisen sanoman äärelle. Tänä aamuna mä oon valmistellut huomista saarnaa pääsiäisjumalan palvelukseen. Se tietysti on vienyt myös ihan näiden elämän tärkeimpien juttujen äärelle. Mutta tässä kohtaa mä haluan näyttää teille joitain klippejä, pieniä klippejä meidän viikosta tai mun viikosta. Pääsette vähän mukaan töihin, pohdiskelen jotain mun työn luonteesta ja sitten pikkasen myös meidän arkea. Tervetuloa mukaan! Tässä on mun toimisto ja täällä mä oon viettänyt välillä vähän liiankin aikaa. Tosin tällä hetkellä, ja on ollut jo reilu vuoden sellainen tilanne töissä, että pakostakin toimistoaika on vähentynyt, ja mä oon tosi kiitollinen siitä, että meillä on seurakunnassa myös moni tosi päteviä vapaaehtoisia, jotka tekee toimistotöitä, ja varsinkin toi rahaliikennehomma, niin mä oon iloinen siitä, että se ei ole oikeastaan ollenkaan mun vastuulla. Mutta kyllä edelleen täällä useita tunteja päivässä, jos vaan kerkiää, niin tulee melkein istuttua. Toimistoajat on mulle ollut aika mielekkäitä. Monille ei ole, mutta mä oon jollain tavalla semmoinen toimistohiiri. Tai sitten se liittyy siihen, että tää työ on tosi sosiaalista ison osan ajasta. Nämä on sellaisia harvinaisia luksushetkiä, kun saa rauhassa itse miettiä ja suunnitella ja rukoilla ja valmistautua kaikkeen siihen muuhun. Sen takia näitäkin hetkiä tarttis ja ehkä vähän enemmänkin mitä nyt tällä hetkellä on ollut. Vein pullia ja kävin istumassa tuossa yhden aivan huikean iäkkään pariskunnan luona, jotka on 60 vuotta asunut Amerikassa. Ja ne on ihan mahtavia ihmisiä, täynnä iloa ja rakkautta ja semmoista palvelualttiutta. Rouva tuli oikein tonne kerrokseen vielä avaamaan mulle hissin ovenkin lopuksi ja halusi sillä tavalla osoittaa kunnioitusta ja palvelualttiutta, mutta ai että kun tulee hyvä mieli tällaisista ihmisistä, joilla on oikeasti semmoinen vapaus siinä uskossa ja rakkaus ja ilo, mikä kuuluisi kaikilla meillä olla. Yes. Viikko alkaa olla pulkassa. Takki on aika tyhjä, niin kuin kuuluukin. Tai siis pulkassa tietysti meikäläisellä on aina sitten vielä sunnuntaina on Jumalan palvelus ja siinä saarna, mutta nyt kun on vielä pääsiäinen, niin tässä saa pari päivää toivon mukaan ottaa vähän rennommin. Tällä hetkellä fiilikset on vähän sellaiset niin ristiriitaiset.
tosi monia juttuja on kerennyt ja tällä viikolla tapahtuu ja joistain niistä mä oon iloisempi ja joistain mä oon vähän surullinen ja joistain asioista vähän huolissaan. Se on kun tekee ihmisten kanssa työtä ja itsekin koittanut tässä viime vuosina tai jotenkin on ajautunut tekemään enemmän työtä vielä ihmisten parissa, joilla on elämässä aika isoja haasteita ja rikkinäisyyttä ja ongelmia, niin siihen liittyy aina aika sellaisia voimakkaitakin välillä notkahduksia. Välillä mennään alaspäin, välillä ylöspäin ja sit kun oikein läheltä seuraa ja on se henkilö, kelle usein sit tullaan ekana sanoa asioista, joka huomaa jotain juttuja, niin sitä myötä elää aika vahvasti. Ja se on semmonen juttu, mitä mä en oo ihan kunnolla oppinut vielä tähän asti, että tunteet ei olisi mitenkään mukana siinä myötäelämisessä, vaan kyllä ne on ja kyllä mua sitten harmittaa monet asiat. Mutta saan myös iloita, tosi kivoja juttuja myös tapahtunut tällä viikolla, josta mä oon tosi iloinen. Mutta näissä tunnelmissa mä lähden hakemaan nyt tuolta Helsingistä meidän toista koiraa hoidosta, jossa se on ollut yli viikon, kun toisella oli juoksut ja sitten perheen pari ja vapaapäivien viettoa. Mitä Pekka? Mitä? Voit tehdä vielä? No joo. Voit. Hassu poika. Hassu poika, joo. No on. Pekka, mihin sä oot menossa? Onko sä menossa kotiin? Onko? Pitkästä aikaa. Olit 1,5 viikkoa pois. Kiva, että jaksoit katsoa videota tänne asti. Mä luulen, että mä tuun tiputtelemaan tässä alkuvaiheessa näitä videoita pikkasen useammin, ehkä 2-3 päivän välein, kun tekee mieli kuvata ja tekee mieli harjoitella editointia. Mutta ehkä jatkossa pyrin vakiintumaan siihen video per viikko tahtiin.
Elikkä jääpä odottelemaan ja laita kanavaa tilaukseen, jos haluat seurata meidän perheen elämää. Moi moi!